No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Luks ja terve. Tulo uuden videoparitaon videovlogipäiväkirja. Nyt tuleekin poikkeuksellisesti johonkin aikaan, kun mä en aikaisemmin tehnyt. Mä en, että mä tein sitten joku kello 8:00. Joo. Näin on. Oi, estä mä päätin, että ensiksi, että mä pidän yhden päivän pausta tästä sarjasta, mutta nyt sitä mennään tekemään. Joo, mä olin tuolla vanhalla asunnolla miettämässä sunnuntai-iltaa. Ja joo, mulla on akkua 39%. Voi voi. Joo, enää 2 kesävestaria. Et. Joo. Mähin käy. Ennen kuin loppuu. 31. elokuuta on viimeinen mestaripäivä tänä vuonna. Että joo, kai vois sitten silloin tehdä joku kiitos mestari video. Et joo. Joo, tosiaan. Mä menen 5. päivä ensi kuuta tänne mun vanhalle kämpille mennään viikon loppuun. Torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Joo. Silloin tulee vähän eri paikasta sitten videopäiväkirjaa. Et joo. Täällä vaan mennään takaisin mun kämpille. Tai no, en mä tiedä. Ehkä käyn vielä kaupassa, mutta kumminkin. Paprika ei ollut kotona silloin, kun mä menin. Mut joo. Päätin sitten olla niin kauan, kun mä jaksan olla. Ja joo. Mä näin muutama peuraakin tuossa, kun mä lähdin. Et muutama peuraakin tuli nähtyä. Et joo. Täällä kuunnella stöötä niin kauan kuin akku riittää. Akku on jäljellä 38. Hei, mennään tilaamaan mun
pelikanava nimeltä Jonttu Pelaa. Yritetään siirrein saada 100 tilaajaa ennen syyskuuta. Et niin, koitetaan saada se 100 tilaajaa Jonttu Pelaa -kanavalle. Ja mitä sitten tapahtuu, kun on se tietty määrä, no silloin ehkä tulee striimiä. Ei pelkästä videota, vaan striimiä. Joo. Steo on kyllä hyvä artisti. Ja suurin haaveeni on nähdä Steo livenä. Ja Turmia kätilöt oli vielä suurempi haave. Ja Turmia kätilöt tuli nähny perjantaina. Oli kyllä kova bändi livenä. Et joo. Ensi viikolla kuulemma on hellettä. Et joo. Jippikai jäi. Ja mä luulin, että tämä koko viikon sataisi, mutta ei ilmeisesti. Sataa, että joo, nyt taas tulee tällainen ulkoilu videologi päiväkirja. Että joo. Näin on. Joo. Kohti keskustaan mennään. Että joo.
ajatellaan marraskuussa taas ehkä tietää, että mitä mä oon tänä vuonna eniten kuunnellut. Joo. Ai niin, toivottavasti ei oo tuttu pihalla. Joo. Joo. Täällä on vielä valo isoakin.
käynyt taas etukameralle. Että juu. Joo. Olin tosiaan viettämässä sunnuntai-iltaa täällä Paprikalla. Kato, ees yksi pyöräilijä tuli vastu. Kun menen takaisinpäin. Joo. Tänään ei tullutko sitten kello 20 tai jakso. Mut ei kai se mitään. Huomenna taas tulee kello 20. Et. Juu. Toivottavasti Laitilla festivaalilla olisi hyvä artistikattaus. Joo. Ei mulla ole aina sitä kävelylistaa. Soittolista, mitä mä meinasin tänä luona. Mut mä päätin sitten poistaa taas. En mä tiedä, miksi mä teen listoja, mitä mä sitten myöhemmin poistan. Mitäs lopettaa se touhu? Et niin poispäin. Joo. Onneksi tää jakso tuli kumminkin sitten tänään tehty. Näin on.
Juu. Täällä vaan mennään kovaa vauhtia keskustaan päin. Tiistaina ei oo bändikerhoa. Kai ei oo, koska se oli viime viikolla. Eikö siis tällä viikolla? Niin ensi viikolla ei ole. Vaan sitten elokuun viimeisellä viikolla. Eli vissiin 27, jos mä muun. Eiku, en ees lähde sanomaan. Mä en oo itekään varma. No. Kello 9 ja akkua 30%. Moi voi. Mut joo, mä taitan nyt lopetella tää jakso tähän ja se on moi. Hyvää elokuuta kaikille. Tilataan kanavan elokuun kunniaksi. Elokuussa tulee paljon laista kunnon settejä, mitä ette ikinä ole nähnyt. Niin tilatkaa kanava please, että saatais se mun unelma täyteen, niin tilatkaa edes elokuun kunniaksi. Hyvää elokuuta kaikille!